Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. Neljä Global Springtime, kahdeksan Sunny laukkasi, jää paljon muista. Neljä Global Springtime kärkeen, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Yksi Omega Tilli seuraa johtavaa. Ollaan ensimmäisessä karteessa. Kolme Tentin Journey vetää toista rataa. Sitten kuusi Tanpopo hakee paikan kolmannesta sisältä. Kaksi Chiku tulee toista rataa seuraavana ja kärjessä on kärkipaikasta Kilmona Joon, eli Global Springtime, kolme Tintin Johnny rinta rinnan ja nyt Tintin Chöny kärkeen ja sen nimin avaus puoli 10,5. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin, neräväkkä avaus kolmanteen lähtöön, vajat 20, Rakoa kärki 2, koska 1 jomega, tilli. sen takaa nostaa toiselle 6, Tan Popo 2, Chiku tulee sen takana toisena, toista rattaa pitkin yhdeksän Janni kolmantena, siis rataa 10, Blade Chanus tämän tuntumassa. Sitten tulee viisi, Mr. Friski toista rataa pitkin ja purkan hänillä rinnakkain kahdeksan sani seitsemän Joyride Luxi. Etusuoraan tullaan ja kärjessä on kolme tintin journey, neljä Global Springtime seuraa johtavaa ja tuhannen metrin väliajaksi saadaan 14.0.17 toinen puolikas, mutta kova väliaika tonnille. Viimeinen kerros käynnistyy, kuusi pop -po on edennyt jo aivan johtavan tuntumaan toista dataa pitkin. Kaksi Chiku seuraa johtavaa, yksi Omega kolmas sisällä, kolmas ulkona yhdeksän Janni. Tallikarteistaan runsaat 800 metriä matkaa maaliin, 10 Blade Journalsen nelintenä sisärataa pitkin takanaan 8 Sani, ja sitten viisi Mr. Friski seitsemän Joyride Luxi, tulee toista rataa viimeisen. Näet Joyride nyt kekiriin kaukaa takaa kolmannelle, kärjessä edelleen kolme Tintin Journey. Takasuoraan mennään Kuusitan Popoon johtava rinnalla ja kolmas puolikas kärki kaksikolle 18,5. Kuusitan Tanpopo pressin päälle, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy ja hakee kärkipaikan. Kolme Tintin Journey on sisaralla toisena, kaksi Chiku haastamaan johtavaa ja vahvassa kirissä on seitsemän Joyride kärkin kärkeen on siirtymässä kaksi Chiku. Kolme 3,5 metriä matkaa maaliin. Sille kuitenkin vastaa kuusi Tan Popo ja seitsemän Joyride Luxi tekee pitkää hyvää kirjaa. On myöskin kärki kolmikossa mukana ja tämä kolmikko karkaa muilta, kun kaartaa loppu suoralle. Kaksi Jiku siirtyy kärkeen, kun nostaa matkaa maaliin, niin johtaa selvästi. Sitten seitsemän Joyride Luxi on nousee kakkoseksi, lähtee samantien tien haastamaan kärkihevosta. Kolmantena on kuusi Tan Popo kaksi Jiku vetää maalin sakka ja oli Koivusen toinen. viimeinen puolikas lähdössä. Kolme aikaan 13.5, siis femrometer tretton fem. Lähdössä keskeytty numero Omega Tilli ja Jukka Torvinen. On seuraavan lähdön neljännen lähdön 65 pelin avauskohteen esittelyyn tästä hetkestä aikaa 10 minuuttia. Defilering on tio minuutter Seuraavasta neljännestä lähdöstä siis käyntiin sitten illan 65 peli. Voittaaksi vahvistetaan kaksi Chi oli Olli Koivunen, kilometrääkä 14.9. Ja tuossa sitten tämän saapuu kolmannen lähdön voittaja numero kaksi Ohjaksissa oli Koivunen. Ari-Pekka Vakkanen valmentaa Mauna Leppaharja ja Sherwood Stable, Oulu Kotkaas Akselilta omistaa ja on myöskin kasvattanut tämän viisivuotiaan tamman, joka nappaa komealla esityksellä tässä voiton, siis kilometriä 14.9. Tuloerästys kuuluu 2 Chikwe, 7 Joyride Luxi, 6 dump or port 4 to 6 on next field anymore